C1 eli kevytkuorma-autokortti löytyy multa nyt itseltäni ja tällä videolla käydään vähän läpi, että mitenkä toi kortin suorittaminen oikein hoitukaa. Tällä hetkellä, kun katsotte tätä videoa, niin mulla on viimeinkin se C1-ajokortti. Tai no ei tässä videon kuvaushetkellä vielä oo, ja saatatte kuulla, että mä oon ehkä vähän hengästynyt. Eli juuri kävin tommosen jatkovarren kanssa kaikki pyöränpultit sillä lailla läpi, että sain ne rikottua auki. Eli ne saa sitten mutterin vään täällä pois. Meinaa, kattokaas mitä täältä löytyy. Eli koska kyseessä on takavetonen, jättikokoinen pakettiauto, ja sit varsinkin silloin, kun siellä ei ole mitään tavaraa kyydissä, niin siellä ollaan todennäköisesti jumissa aika monta kertaa talven aikana. Eli hyvät renkaat tarvii tällaisessa autossa olla. Eli menin tilaamaan nyt sitten ihan täysin uudet nastarenkaat. Lähdetään sitten painamaan. Eli sen kuuluu tollaan ihan kunnolla pamahtaa toi renkaan tosta alas. Ja sitten vaan pistetään se tonne, eli rengasrauta tonne väliin sillä, ettei hirveästi kolhoteta pannetta. Käännetään se tohon päälle. Lähdetään pyörittämään konetta. Näin helposti lähtee tämmönen autorengas, että nää on kyllä tosi helppoja verrattuna sen prätkän renkaaseen. Noniin. Kyllä hiki alkaa pikkuhiljaa virtaa. Eli kunnolla vaan mönijää tonne väliin, ei rikota sitä rengasta asennusvaiheessa. Käsit niin paljon kuin sitä vaan saa. Ja sen jälkeen tosta lähdetään vääntää koneella sitä paikalleen. Noin. Isoin homma on tuossa rintterissä se, että saa ne sitten renkaat ylipäätään pois tuolta alta, kun aika iso auto ei tule, että vähän pukki alle ja muuta, mutta hiljaa hyvä tulee, niin kuin sanonta kuuluu. Aivan mahtavia loistouutisia. Eli kattokaa, nykyinen ajokorttiluokka on sitten A2BEC1. On mulla traktorikorttikin, eli T, mutta sitä nyt tossa ei näy. Ja täällä lukee, eli 9.12.2022. Tällä lapulla siihen asti, että tulee fyysinen kortti, niin minä olen Certified C1-kuljettaja. Eli nyt mä saan luvan kanssa kuunnella Rinterillä ajaessa Matti Eskon rekkamiestä, sillä minä olen hyväksytty kevyt kuorma-autokuljettaja. Ei siihen kevyt sanata, että niin kuin kiinnittää huomiota, mutta siellä on se kuorma-auto. Jaha, eiköhän lähdetä Rinterillä ajelee. Viimeinen asia vielä ennen kuin päästään ajamaan, eli täytyyhän tohon Mersun Rinterin vakuutus hommata, ja se on oikein kevyt kuorma-auto, niin kuin on todettu, ja tosiaan se on mun omissa nimissä. Mä olen 21-vuotias mies Tampereelta, eli se on täysin mun nimissä, ei ole Fajan nimistä tai mitään muutakaan. Tuo auto on yksityiskäytössä. Ja se on maksettu käteisellä, eli ei ole mitään rahoitusta tai muutakaan. Eli ensimmäiset 3 IFI, Fennia, OP löytyy netistä. Laskurista hinnat poppii ja LähiTapiolaan piti soittaa. Ja mainittakoon se, että LähiTapiola on selkeästi näistä halvin, mutta LähiTapiolassa mulla on itselläni toi KTM-vakuutus sekä sitten peräkärryn vakuutus, eli sillä saattaa olla jonkin pieni vaikutus asiaan. Eli käytännössä mä otin siis LähiTapiolasta osakaskon, joka oli 810 euroa kautta vuosi. Ja se oli halvempi kuin missään muussa yhtiössä olisi ollut edes pelkkä liikennevakuutus. Eli jos toisi yrityksen nimissä, niin ilmeisesti ne voisi olla vähän halvemmat, koska mä oon kuitenkin vielä riskiryhmää 21-vuotiaana, eli sen takia vakuutukset on vielä suht kovat, mutta osakasko tollaiseen autoon vuosi mun nimissä 810 euroa, niin ei mun mielestä ole mikään maailmanloppu, kun käyttövoimaverohan tolle on 79 euroa koko vuosi, koska se on kuorma-auto eikä pakettiauto, niin mä säästän kuitenkin sitten siinäkin monta sataa euroa, että se on kevyt KA eikä pakettiauto, niin siinä sitä erotusta sitten tullaankin vähän niin kuin vastaan. Mutta ei siinä, lähdetään kuukausi ajelemaan. Talvi on tullut kyllä oikein toden teolla ja tältä näyttänyt Rinteri. On vähän lisävaloa keulassa ja katolla ja kaiken näköistä. On otettu teipit pois, on korjattu, on laitettu uudet vanteet, ei vanteet, vaan uudet renkaat sinne alle. On erittäin hyvä, että vaikka onkin liukas keli, niin kyllä nuo ihan uudet nastarenkaat nyt jonkin verran sitten kuitenkin antaa niitä pitoja. Eli tällä videolla niin vähän ehkä ajellaan ja käydään läpi, että minkälainen kokonaisuus tämmönen niin kuin kuorma-autokortin tai siis kevyt kuorma-autokortin hankkiminen oli. Huutokaupat.comista tuli tosiaan ostettua tuossa marraskuun puolella tämmönen kevyt kuorma-auto ja ensimmäinen ongelmahan siinä sitten oli se, että millä ihmeellä se haetaan sitä kotiin, kun ei ole itselläni korttia ja
ei oikein sillain kenelläkään kaverilla ollut. Sitten tuli vaan mieleen, että hetkonen, että tällä yhdellä kaverilla, niin hänellähän on CE-kortti, niin hän voi lähteä kuskiksi ja hän ehdottikin, että hän voisi lähteä. Mä ajattelin, että no ei siinä, että lähdetään sitten. Ja auto tuli haettua, otin autokouluun yhteyttä, että C1 tarvisin. Siinä oli tosiaan 2 teoriatuntia, jotka tehtiin netissä. Sen jälkeen oli teoriakoe, jossa oli 45 kysymystä ja sen jälkeen oli sitten 3 kappaletta 45 minuutin ajotunteja ja sitten yksi inssi, joka kesti kanssa 45 minuuttia. Eli ensin sellainen kulu, mitä autokoulut ei jostain syystä yksikään nettisivulla maininnut, niin jos haluat kevyt kuorma-autokortin tai kuorma-autokortin, sun tarvii käydä lääkärissä ja hakea sieltä lääkärin lausunto ajokortin hakemista varten. Eli mä kävin muistaakseni terveystalolla ja koko lysti taas maksaa 122,80 €. Eli mä olin sen noin 3 minuuttia siellä lääkärissä, hän katsoi, että mulla on näkökunnossa ja puhui niin jollakin lailla ainakin järkeviä, eli hän pystyi myöntämään mulle sen niinku tavallaan ajoluva. No, mähän kiikutin sen ajovarmalle ja nykyään hän pystyy ajokorttilupahakemuksen tekemään netissä, se maksaa 25 € ja konttorit, se on 39 €. Menin sinne lähimmälle konttorille ja kysyttäessä, että hetkonen, että onko se tehnyt ajokorttilupahakemusta vielä, mä sanoin, että en oo, että mä teen sen netissä, että se on 15 € halvi kuin tästä tiskiltä, niin sieltä tuli valitettavasti jälleen kerran ajovarmalta vähän sellaista sanomista, että ei, se kuule poika näin toimi, että hyvä, että mua ei pataan siellä vedetty, että semmonen fiilis oli ainakin sillä ajovarman konttorilla valitettavasti. Eli tosiaan mun täytyy sitten maksaa se 39 €, että okei, 15 € vaan kyse, mutta jos mahdollista, niin menkää lääkärille, joka pystyy sen netissä lähettämään Traficomille sen dokumentin tai ajovarmalle. Eli koska mulla se oli fyysinen lääkärin lausunto, niin mä joudun maksamaan sitä vähän ekstraa sitten, että se saatiin se ajokorttilupahakemus tehtyä. No ei siinä, pieni kulu kuitenkin, mutta periaatteesta vaan ärsyttää tommoset ihan turhat ylimääräiset kulut. Sen jälkeen vaan sitten autokouluun. Mulle tämä autokoulu maksoi reilu 400 €. Ajattelin, että no, ei voi mitään, otetaan tää nyt, että saadaan se kortti. Ja koska tässä nyt 3 viikkoa mennyt suunnilleen aikaa, että sen mukaan miten saa teoriakokeen ja inssin varattua, niin hyvä homma. Eli lääkärin lausunto ajokortin hakemista varten 122 €. Sitten oli ajokorttilupahakemus 39 €. Sen jälkeen teoriakoe oli muistaakseni 39 €. Sen lisäksi oli sitten tää inssi 112 € ja autokoululle vielä 430 €. Eli tossa näytöllä lukee nyt se, että paljon tää koko lysti kustantaa. Kevyt kuorma-auto ajaminenhan on onneksi todella helppoa. Käsijarru pois. Sen jälkeen täytyy vaan laittaa jalka kytkin polkimelle. Eli manuaali, tää on vaikka automaatti, mä haluaisin, mutta sanotaan nyt näin, että kyllä nyt kerran elämässä voi omistaa tällaisenkin vehkeen ja sitten voidaan vaan lähteä liikenteeseen, kun vilkaistaan, että peileistä ei tosiaan ketään tuu ja heitetään kamera standille tässä vaiheessa. Kyseinen sprinteri on siis 315 CDI, eli onko tää nyt 2.1 vai 2.2, tupla turbo joka tapauksessa, 150 heppaa tässä pitäisi olla, mutta tuntuu, että tää on laiska kuin aasi, siis en tiedä mikä siinä on, että onko tässä joku vikatila päällä, koska jotain vikaa tässä on ollut, niin siellä oli joku sulake palannut ja ilmamassamittari vaihdoin ja vähän muuta, niin voi olla, että johtuu sitten osittain myös siitäkin, että tehot on aika lailla puutteessa, että ne on vaan hävinnyt. Jos mietitään vähän, että mitä reittiä tänään olisi tarkoitus ajella, niin ajellaan mökille tänään. Sinne on hauska mennä, niin Möksälle olen menossa nyt viikonlopuksi ja Rinterille ekaa kertaa siellä oikein kunnolla punta mökkitiellä, niin näkee sitten vähän tarkemmin sit sen, että kuinka lipos siellä niin kuin oikeasti todellisuudessa on, koska kyseessä kun on takavetoinen auto ja hyvin kevyt perä tässä autossa, kun ei ole mitään tavaraa kyydissä, niin voi sanoa, että menee todennäköisesti aika lailla lintassa. Joulukuu osaa kyllä joka vuosi yllättää, että täällä tulee oikeasti todella nopeasti pimeetä, eli mökkitielle on nyt selvitty. Ja mä en tiedä kuuluuko toi videolle, mutta varmaan kallistuksen vakaaja on edestä väljänä. Eli mä katoin molemmat päädyt, mutta se on varmaan sieltä keskeltä ne kallistuksen vakaan puslat väljät, koska se niin kuin kolisee koko ajan ihan sama, että kumpi pyöristö osuu niin kuin monttuun, niin todennäköisesti se on siinä keskellä. Ja jonkin verran lisävaloja on tullut laitettua. GoProkin kuvaa nyt jonkin verran tätä, eli mulla on täällä katkaisija, mistä saadaan toi kattopaneeli pois. Se kattopaneeli on ihan hyvä, koska se kuitenkin jonkin verran valaisee noita ojanpohjia ja piennarta ja muuta, mitkä on sitten niitä tärkeitä paikkoja, minne muuten sitä valoa ei oikein eksy. Laitetaan ratioa tosta pienemmälle, se pärisee vieläkin. Siis pakko sanoa nyt sillä vähäisellä kokemuksella, mitä mulla tästä kyseisestä autosta on, niin ei tää ehkä ole välttämättä niin hirveä ostos, mitä ois voinut luulla. Eli siis mähän ostin tän näkemättä huutokaupasta. Vuosimalli on kuitenkin 2007, 460 000 kilsaa on mittarissa, niin siinä on ainekset aika huonolle, mutta tää on koriltaan yllättävän siisti. Eli yhden ruostepaikan mä oon tuolta
apparin puolen takalokarista niin joutunut korjaamaan, että se nyt oli semmoinen selkeä, mutta mitä nyt muuten tota pohjaa vähän kävin kurkkimassa, niin ei siellä nyt ainakaan ensi leimalle mitään ole, eikä välttämättä parin vuoden päästäkään vielä, että tää kori ei ole niin huono, mitä vois luulla, ja ei ole mitään isompia kolhuja tai muuta. Mun mielestä ainoa vekki, mikä on, niin on kuskipuolen lokasuessa aivan pieni semmonen sentin kahden leveä semmonen pieni vekki, että siihen on joku joskus osunut, mutta siis todella pienesti, että tää on korilta aika siisti. Tuulilasi on aika pahasti halki, että se on varmaan pakko vaihtaa sitten ensi leimalle, mutta ei nyt tule nopeasti mitään muuta mieleen. Ja vähän toi moottorin vikavalo ilmoittelee tulla olostaan, kun joku anturi siellä on sökönä, mutta näin niin kuin muuten, niin ihan toimiva peli, että laiskahan tää on kuin mikä tää 315 CDI, että onko tää nyt 2.1 vai 2.2 tupla turbo, joka tapauksessa 150 heppaa, niin onhan tää aika laiska peli, että täytyy miettiä sitten, että käyttäisikö keväällä ohjelmoitavana. Jonkinnäköiset lisäperuutusvalot tässä on, ja sitten kun on vielä toi parkkitutka, tai siis kamera, helpottaa todella paljon, se lähtee automaattisesti päälle, kun törkkää pakia. Kyllähän tää vähän täällä tuntuis sutasevan, mutta ei nyt mitenkään kovin radikaalisti. Et yllättävän hyvin, tässä on kuitenkin luistonesto itsessään, niin ihan hyvä sillä. Ja tosta vaan käsijarru kunnolla ja käydään vähän filkaseen vielä. Eli kyllä tekis mieli rinterillä lähteä ajelemaan, mutta tarvis kaverit saada vaan ensin kyytiin, niin se olisi paljon mielekkäämpää. Eli lisävalothan siellä nyt on tosiaan tuossa katolla sekä keulassa pari kappaletta näkee varmasti. Ja tuolla on tosiaan sitten vielä tommoset niin kuin parkkivalot tuossa ylhäällä, tuollaiset ledit, ne on aika upeet. Eli tällainen rinteri. Aika komeeta, että sain nyt tosiaan sen C1-kortin, ja toivottavasti selitin nyt tarpeeksi selkeästi tällä videolla tuon kuvion, että mitäkä se kortti suoritetaan. Että jos haluatte kysyä mutta rehellistä mielipidettä tästä C1-kortista, niin mä väittäisin, että kyseessä on ehkä pienimuotoinen rahastus kuitenkin, koska miettii, että C1, niin se hankitaan yleensä oikeasti tarpeeseen ja silloin, että siellä on vielä joku muu kortti pohjilla, eli mullakin oli kuitenkin A2BE-kortti pohjilla, eli on kokemusta liikenteestä vuosien ajalta, niin siinä mielessä se vähän on, että kun joudut käymään teoriatunnit, teoriakokeen, sen jälkeen sitten ajotunnit ja vielä sen kästelykokeen, niin mun mielestä se teoriakoe ihan hyvä, koska tässä on vähän eri mitta- ja painojuttuja kuin henkilöautossa, mutta se teoriakoekin, niin mun mielestä voisi ihan hyvin olla ilman niitä teoriatunteja ja samoin sitten se käsittelykoe kautta inssi, koska mitä mä netistä on googletellut, niin mun käsityksen mukaan Suomessa olevat kaikki kevytkuorma-autot on aika pitkälti isoja pakettiautoja tai sitten pakettiautoja, missä on niin kuin lava takana, eli ei sellaisia niin kuin kuorma-auton kokoisia kevytkuorma-autoja ei taida ilmeisesti olla, kun se maksimipaino on kuitenkin 7500 kiloa. Mä en missään nimessä halua, että tää video kuulostaa liian negatiiviselta, mutta mä kerron vaan mun mietteet asiasta, eli mä oon samankokoista pakettiautoa aikaisemminkin ajanut ja se on ollut P-kortillinen sitten eikä mitään ongelmaa, mutta totta kai kyllähän se ymmärtää, jos kevytkuorma-autokortti olisi tosta vaan muropaketista saatava kortti, niin todennäköisesti kaikki nämä pakettiautot olisi kevytkuorma-autoja ja sitä kautta jäisi varmasti verotuloja saamatta, koska mun käsityksen mukaan, niin näähän on käytännössä verovapaita nämä kuorma-autot, mutta sitten pakettiautosta, jos tän halusi P-kortilliseksi, niin joutuisi maksaa sen veron. Eli ihan positiivinen kokonaisuus kuitenkin loppujen lopuksi. Nyt on kortti suoritettu, printeri toimii, ei mitään valittamista. Kiitos kun katsoit tän video, ja jos on jotain kysyttävää tai muuta kommentoitavaa, niin laita ihmeessä kommenttia alakertaa. Ja kerro myös, jos haluat nähdä rinteristä lisää videoita. Eli meinaa ensi viikollahan tällä pitäisi sitten pohjoiseen suunnata, mutta toivotaan, että päästään sinne eikä tule mitään isompia ongelmia. Tältä erää näin kuvi ja näin tunnelmiin. Juhus kiittää ja kuittaa ja samoin rinteri.